Oikein hyvää torstaita kaikille ja oikein paljon tervetuloa jälleen taas uuden Futisuutis-videon pariin. Tänään me keskustellaan näistä tämän viikon Mestareliigan matseista, puhutaan vähän Dybalasta, Ibrahimovicista ja Lionel Leo Messistä. Joten kannattaa ihmeessä pysyä kanavalla ja jos tällainen sisältö kiinnostaa futista, urheilua, niin nyt ihmeessä se kanava tilaukseen ja myöskin ilmoitukset päälle, ette koskaan missaa multa uutta videoa. Tästä lähtee. Eli tiistaina ja eilen keskiviikkona pelattiin aikas mielenkiintoisia Mestareliiga-matseja ja mulla on tosiaan tässä koneella niin niitä matseja esillä ja tästä me vähän tsekkaillaan, että miten siellä sitten kävi. Jos nyt ihan ekana aloitan noilla Real Madridin ja Atalantan matsilla, mä en tiedä miksi mä mietin noin kauan. Real Madrid tosiaan voitti kotonaan tämän matsin 3-1 ja näin ollen yhteismaalin voitti Atalantaan 4-1 ja pääsee siis pitkästä aikaa puolivälieriin. Sen takia pitkästä aikaa, koska esim. Viime kaudella Real Madrid putosi Manchester Citylle neljännesvälierissä, sitä edeltävänä kautena mun muistaakseni putos Ajaxille, mutta nyt Atalantasta mennään jatkoon. Real Madrid voitti tämän ensimmäisen osaottelun vieraissa 1-0 ja nyt kotona 3-1, ihan niin kuin selvästi. Se selvästi vaati sitä Sergio Ramosin läsnäoloa, että Real pystyi pääsemään puolivälieriin, koska edellisellä kahdella kaudella Ramoshan ei näissä kyseisissä ratkaisuissa matsissa ollut mukana. Joko punaisen takia tai sitten se, että keltaisia oli tarpeeksi. No, joka tapauksessa hypätään seuraavaan otteluun. Ja pahoittelut tosta. Seuraavana meillä on Manchester Cityn ja Mönchengladbachin matsi. Tosiaan ensimmäinen osaottelu oli Mönchengladbachin kotipeli, mutta se ei paljon mitään vaikuttanut, koska Manchester City tosiaan voitti sen oman vierasmatsissa 2-0 ja nyt voitti kotimatsin myöskin 2-0 Kevin De Bruynen ja Ilkay Gündoğanin maaleilla. Mitä mieltä muuten Gündoğanista? On ollut aivan huikea tämän kalenterivuoden aikana. Mä en tiedä mitä Gündoğanille on tapahtunut, mistä se on saanut tuommoista ihan jäätävää boostia. Joka tapauksessa isot tsempit. Sitten keskiviikon matsit. Bayern München voitti kotonaan Lazion 2-1. Mä olisin odottanut jotain 10-0 rökitystä, koska Bayern München. Kyllä te tiedätte, millainen Bayern München on. Joka tapauksessa ensimmäisen osaottelun Bayern München voitti 4-1, joten eipä tässä yhteismaalin 6-2 jatkoon. Eipä tässä niinku ihan hirveesti jäänyt tavallaan semmosia kysymysmerkkejä, että kumpi tässä sinne jatkoon menee tai kumpi olisi kuulunut. Kyllä Bayern München sen jatkopaikkaansa täysin tällaisilla esityksillä ansaitsee. Ja vielä viimeinen matsi, mitä käydään läpi, on Chelseain ja Atletico Madridin kamppailu niin sanotusti. Eli tosiaan Chelsea voitti jo oman vierasottelunsa 1-0 ja nyt kotona komeasti, tyylikkäästi 2-0 Hakim Ziyechin ja Emersonin maaleilla. Myös Stefan Savic sai tässä ottelussa punaisen kortin. Ja pakko sanoa kyllä Atletico Madridin esityksestä sen verran, että se oli aika huono esitys. Se oli todella huono esitys, etten sanoisi. Et olin kyllä siihen itse pettynyt. Joka tapauksessa puolivälierissä siis me näemme seuraavat joukkueet. Porto, Dortmund, PSG, Liverpool, Real Madrid, Manchester City, Bayern München ja viimeisempänä, mutta ei missään nimessä vähäisempänä, juuri Chelsea. Eli voitte tässä vaiheessa pistää pieniä veikkauksia, että mitä veikkaatte, minkälaiset puolivälijäräparit näistä tulee. Ihan varmasti tulee mielenkiintoiset, se on varmaa. Ei ole Juventusta, ei ole Barsaa. Mihin tämä maailma on oikein menossa? En tiedä, mutta hypätään seuraavaan uutiseen. Ja seuraavaksi puhumme juurikin Juventuksen pelaajasta, eli hieman Paulo Dybalasta, joka on vähän tämmönen
välillä loistaa, välillä ei saa ees peliaikaa ja todella ailahtelevainen pelaaja. Ja tällä hetkellä Juventus varmasti pohtiikin, että onko tässä pelaaja, jota kannattaa edes tässä seurassa pitää. Koska Paulo Dybalan sopimus päättyy ensi kesänä, ensi vuoden kesällä, eli kesällä 2022. Ja siinä vaiheessa voidaan jo miettiä, että hetkonen, kannattaako häntä pitää, koska Juventushan ei tällä hetkellä ole mitään kunnollista jatkosopimustarjousta Dybalalle esittänyt, ja näin ollen huhut siitä, että Dybala voisi siirtyä muualle, ne vaan vahvistuu ja vahvistuu hetki hetkeltä. Mitä käy, sitä emme kukaan voi varmasti tietää, mutta mahdollisuus on siinä, että muun muassa Chelsea voisi hänet ostaa. Chelsea on siis kiinnostunut Dybalasta, ja Juventus on asettanut Dybalalle 55 miljoonan hinnan. Et semmosella, niin kuin siis 100 miljoonasta noin puolet, niin sillä lähtisi. Tosiaan Dybala itse haluaisi 15 miljoonan euro vuosipalkkaa, Juventus ei halua tarjota kuin 10 miljoonaa, mutta Chelsea olisi valmis tähän 15 miljoonaan. Joten täten Dybalan siirto Chelseain, se voisi oikeasti toteutua ja se voisi jopa toimia. Mitä mieltä te olette? Olisiko tässä mitään järkeä vai onko tämä ihan pelkästään tuulesta temmattu tämmöinen? No, se nyt on vaan huhu. Seuraava uutinen puolestaan, tämä on makea uutinen. Tämä on niinku oikeasti hieno, siisti ja mun mielestä mahtava juttu. Eli Zlatan Ibrahimovic palaa Ruotsin palvelukseen. Moni tästä varmasti tiesikin jo, mutta tosiaan huikeeta tästä tekee sen, että Zlatan Ibrahimovic on 39-vuotias. Täyttää ensi lokakuussa 40. Miettikääpä hetken sitä. 5 vuotta sitten lopetti maajoukkueuransa 34-vuotiaana. Ja silloinkin se oli niinku semmonen, tavallaan oli tosi pitkään pelannut, koska maajoukkueuransa pelaajat yleensä lopettaa silleen aika aikaisin, noin 30-vuotiaana. Voi jatkaa edelleen seurassa, mutta tavallaan, että se maajoukkue vastuu, se alkaa niinku pikkuhiljaa se alkaa pikkuhiljaa niinku kadota, voisiko näin sanoa. Mutta ei, Ibra tekee paluun 5 vuoden jälkeen ensi kesän tai tämän vuoden kesän EM-kisoja varten. Ja tämä on kyllä aivan mahtava uutinen. Ja jos hyvin käy, niin eihän sitä tiedä. Me ei oikeasti voida tietää, missä me vielä Ibra nähdään. Nähdäänkö se me kenties joskus vielä MM-kisoissa tai EM-kisoissa. Emme, niin kuin siis ei tiedä. Ibra on, niin kuin, se on nyt jo niin tavallaan vanha, mutta se edelleen jaksaa mennä niin kuin, tavallaan vanhaan malliin, joten ei me tiedetä, mihin tämä vielä johtaa. Ibra tosiaan kaikkien aikojen Ruotsin paras pelaaja. Mä veikkaan, että näin voi aika niin kuin suvereenisti sanoa. Tehnyt tosiaan 116 A-maajoukkueottelussa 62 maalia, ja se on kyllä ehdottomasti hyvä saavutus. Ibra itse kommentoi tätä koko asiaa Instagramissa pistämällä ihan puhtaasti vaan tekstin Jumalan paluu, ja sitähän se on. Sitä se ehdottomasti on. No sitten hypätään vielä päivän viimeiseen uutiseen, mistä tämä meidän otsikkokin muodostuu. Eli Lionel Messi suuttui faneille. Ja tämä on tällainen asia, mitä tapahtuu äärimmäisen harvoin Messin kohdalla. Jotkut pelaajat ei pidä siitä, että koko ajan siinä parveilee ihmisiä. Messi on tällainen, se ei tykkää siitä. Mutta Messi on aina rauhallinen. Messi ei koskaan varsinkin raivostu kenellekään. Mutta nyt oli pientä semmoista. Messi tosiaan, en muista ihan tarkkaan, että minkä päivän harjoitusten jälkeen oli omalla autollaan lähdössä sitten kotiin ja siinä tuttuun tapaan parveili niin kuin kymmeniä lapsia, nuoria, mitä nyt onka, kännyköiden kanssa ja kuvasi Messin sinne ikkunan tavallaan läpi Messiä ja tolleen. Tuli ihan siihen autoon kiinni ja tolleen. Mitä Messi tekee? Messi avaa ikkunan ja sanoo, että eikö tämä kuvaaminen voisi riittää jo, että te olette siinä aika kauan, koska ne parveili siinä oikeasti tosi kauan. Ne vaan oli siinä, eikä millään meinannut lähteä. Messi sanoi suorat sanat, vähän silleen kiukkuisesti ja tolleen, että kyllä varmaan täysin jokainen voi ymmärtää, minkä takia Messi suuttuu. Miettikää tilanne omalla kohdalla. Te haluaisitte vaan kotiin ja joku siinä parveilisi koko ajan. Onhan se ärsyttävää. Ja Messi just pyysikin, että hänen pitäisi päästä lähtemään, että onnistuuko tämä. Ja lopulta nämä fanit ymmärsi,
että on väärin mitä ne tekee, niin kuin silleen, että ne koko ajan siinä, ja ne niin kuin tavallaan väistyy, ja Messi pääsi auton lähteen. Koska se on selvää, että kun siinä on faneja, niin eihän Messi voi lähteä autolla, joku voisi jäädä alle, joten Messi ei voi ottaa sitä riskiä, että mitään tällaista tapahtuisi, joten näin ollen Messi tavallaan ei voi tehdä asialle mitään muuta kuin pyytää ystävällisesti, että voisitteko häipyä siitä. Ja näin Messi teki, lopulta asia meni hyvin, mitään ei tapahtunut, fanit saivat hienot videot Messistä, kun Messi on vähän äreenä, ja that's it. Se oli meidän Messi-uutinen tältä päivältä. Ei mikään järin mahtipontinen, mutta vähän semmonen kärkkäinen, voisiko näin sanoa. Huomenna en muista, mitä on tulossa, mutta jotain, se on varma. Ja tähän loppuun voisin sanoa, että jos haluatte löytää mut TikTokista, niin sekin onnistuu, eli Official Tande. Sieltä löytää. En ihan tarkkaan tiedä, että mitä sinne on tulossa, mutta jotain. Toi Official Tande on siis sama nimi, mikä mun Instagramissa on, joten jos haluatte mennä vaikka molempia kanavia seuraamaan, niin menkää ihmeessä. Jos haluatte jotain random sisältöä, niin tehkää se. Nyt joka tapauksessa me nähdään huomenna. Se on moi.